Sä voisit tehdä mulle samalla yhden pippuripiirituksen. Joo, laitetaan tulee. Panit sen kurkukin siihen pannulle. Kyllä. Joo. Siihen kylmälle pannulle paat. Ei tää kylmä ennalta tuli. Älä piitti, siellä kiehuu ihan tuota pikaa. Se on siinä. Potut lähtee seuraavaksi. Niistä tulee muusi. Tästä tulee muusi. Panit niinku pihvi paistuu ennen kuin muusi on valmis. No se tuo muusi valmistuu tosi nopeasti, että siinä ei kauan mene. Niin nyt kun oot tässä paikalla, niin haluatko sen missä asteisena tuon pippuripihvin? No kyllä semmonen puoliraaka mediumi on hyvä. Mediumin on sitten se alkaa ollakin aika hyvä ja helppo. Pihvi ei saa palaa, sitten laitetaan vähän suurustetta ja vähän menee yli, mutta sitten sitä ei keitellä enempää. Kermoshauduttu kurkku siihen kylkeen. Joo, se tulee siihen ja tuohon pannaan sitten vähän kastiketta, koska no siinä on mukaan ja nyt lähettiin. Okei, selvä. Huhhuh.